No niin, tervetuloa tänne K-Suomen pariin pelaamme. Ei, olen Manasparkki. Mitä? Pelaamme Manasparkkeja ja olen K-Suomi. Niinhän mun piti sanoa. Niin, nyt on vähän paremmat tilat. Mä oon mun 3-0. Ja pääsemme uudestaan bossia vastaan. En tiedä onko se tällä kertaa sama vai eri. Mut toivottavasti se on hyvä. Noin, menemme tänne taakse ja se ei näe meitä. Kuka olet? Ei, se on se edelleen. Se on hän itse. Ei. Mulla ei nyt ihmeellisemmin damaa. Ei, se menee läpi, se ei niin jään. Ei ole reilua, minä juoksen. Niin, mä pääsin tänne asti. Sombri nyt se teki. Niin nuole avulla. Niin, se niinku, sä pystyy läpäisen niitä seiniä. Tai niitä suojakilpiä. Kuinka on paljon tällä bossilla heloa? Hei, päätä, ei tarvitse ekaa bossilla. Saas me nyt joku tavara. Anna tavaraa. Muuten me kuollaan. Liian uusia vihollisia. Mä kävelen sun ruumiin alla, että päälle samaan aikaan. No, se oli vaan siinä. Jee, päästiin demo läpi. Eiku mitä? Thank you for playing, but not end. You will continue through the journey to find mysteries and house this dungeon. What? The kidnapping outbreak that started so long ago. Okei. Mutta tämä demo on nyt läpi. Odotamme sitten sitä koko versiota. Tulen sitä pelaamaan. Ja niin edespäin. Mutta näemme seuraavan videon parissa. Moikka!